Morjes. Nyt Hannu näyttää meille, miten kylmäsavuhaukea voi tehdä kotona. Näin, tässä on tämmönen, olisiko tää 3 kilo puitteissa oleva hauki. Otetaan me tästä sitten vileet. Mä vedän täältä vaan tämän maha auki ensin. On niin liukas, että ihan kädetkin on heti niin liukkaat. Tuosta saadaan upea vile. Otetaan vähän noita suolia vähemmäksi. Katoppa, se on muikun vetänyt. Ihan vasta syönyt muiku. Tätä myös ajaa sitten syksyllä. Noin, tosta lähti noin kylkiruodot. No nyt kun mä laitan tämän kylmäsavuun, niin mä en tätä fileroi ihan samalla tavalla kuin jos mä ottaisin tästä filettä paistamiseen. Silloin mä vetäisin tämän Y-ruodun päältä tämän ja sitten veistäisin tämän päällilihan, eli tämäkin tulisi käyttöön. Mutta nyt kun tämä menee kylmäsavuun, niin mä vedän tämän Y-ruodon täältä pois kokonaan täältä alapuolelta. Että mä teen tämän pikkusen eri tapaa nyt, eli mä vedän täältä näin tämän lihan. Noin, otetaan tämä täältä pois. Vähän jää tuohon nahkaan kiinni. Tätäkään me ei hukata, tämä me pannaan myllyyn. Mutta nyt tuolta otetaan vielä, tuolla on vielä vähän tuota Z-ruotoa, niin tuolta täytyy me pikkusen kaivaa tuolta. Ettei niitä jää niitä piikkiä tuonne. Sitten vedetään vaan tää vile tästä nahkasta irti. Noin. Otetaan toi tuolta vielä pois, toi Z-ruoto tuolta. Tää tässä vileessä. Noin. Nyt siellä ei ole ruotoja missään tässä. Pannaan 3 osaan tosta noin. Noin. Niin tässä on nyt semmosia palasia, mitkä me sitten ensinnäkin huuhellaan ne. Sitten me laitetaan ne tonne suolaveteen 2 tunniksi. Semmonen suolavesi, missä taas se peruna killuu. Nousee nippanappa pinnalle. Annetaan olla siellä 2 tuntia. Sen jälkeen me vielä otetaan paperille, kuivataan ja sitten me viedään nämä savustukseen. Mutta se näytetään sitten kohta. Mutta tällä tavalla mä teen nämä vileet. Saadaan aika hyvin hyödynnettyä tämä hauki. Ja sitten kaikki mikä jää ylimääräistä, niin pistetään myllyyn. Ja siitä tehdään massaa. Et kaikki menee käyttöön. Tässä on nyt näitä haukifileen palasia, jotka on ruodottu, miksi fileroitu. Nämä oli 2 tuntia suurin piirtein tuolla suolaveessä. Suolaveen vahvuus on se, mitä me yleisesti käytetään, eli kiinteä peruna kelluu veen pinnalla nippanappa. Niin siellä ne on olleet, ja nyt meidän seuraava vaihe on se, että meidän pitää nämä saada kuivaksi. Märkänä näitä ei voi laittaa tuonne, koska se ei onnistu se savustaminen. Se on seuraava projekti. Mulla on tässä tämmönen pieni rulla paperia. Mä laitan sen tähän pöydälle, että mä saan noin vilepalat tämän päälle. Mä laitan nämä palaset vaan tähän paperin päälle. Että mä saan niitä sitten kuivata tässä. Sitten ei muuta kuin kuivaillaan nämä pinnat näistä vilepalasista.
Otetaan tosta vähän pehmeämpää paperia sitten vielä, mikä imee vähän paremmin. Tästä tulee niin paljon tätä tavaraa, että myös ajan syödä tätä vielä joulunakin. Mutta kyllä tää joulupöytään käy oikein hyvin. Pannaanpas ne nyt tohon vielä uudelleen. Otetaanpas sitten vielä kerran kuivataan niitä. Samalla painetaan vähän tuohon alla olevaan paperiin, niin se imasee ne toiset puolet sieltä. Noin, kyllä ne on nyt niin kuivia, että nämä kelepaa meille. Niin me saadaan ne laittaa sitten tonne savustumaan. Tässä on nyt semmonen reilut 4 kiloa näitä fileitä kaikkiansa. Katsotaan mahtuuko ne tonne meidän uuniin kaikki. Pian se nähdään. Meillä tää kylmäsavustussysteemi on tämmönen jääkaappiin rakennettu. Tämä on tämmönen halppis jääkaappi, mutta ihan toimii tässä hommassa. Tää meillä on akkulaturi. Iäikuisen vanha 4 ampeerin akkulaturi. Sitten meillä on täällä lämpömittari, mikä näyttää ton sisälämmön. Tuossa näkyy sisälämpö, se on tällä hetkellä 14,4. Se olisi hyvä olla tuossa 15-18 välillä, mutta se on niin makuasia. Kyllä ne hyviä tulee, vaikka olisi 10 astetta. Tulee ihan hyviä. 18 asteeseen asti se saa kyllä lämmetä. Toimii oikein hyvin. Jotkut on savustaneet, tiedän, niin ihan, että on ollut muutama aste, 2-3 astetta vaan lämmintä, eli todella kylmässä kaapissa. Ja kertovat, että kyllä se on onnistunut siinäkin. Mutta mä oon tykännyt siinä, että se olisi tuossa 15 vaiheilla suurin piirtein se lämpötila. Ja savuaineeksi meillä on täällä, mä oon tätä jo pikkusen niinku esilämmitellyt, virittänyt, niin meillä on täällä tällainen vastuskieru. Taikka miksikä tätä nyt sanoisi, tämmönen koukku. Tässä on vastus, mikä lämpiää. Ton akkulaturi antaa tähän vastukseen sopivasti virtaa ja se lämpiää, ja tämmönen kuiva leppäpalikka siinä päällä, niin se antaa sinne savua. Mä käytän leppää sekä omenaa. Omena on vähän kovempaa, se antaa vähän vähemmän savua, mutta se on vähän miedompi. Ja tää leppä taas antaa aika paljon savua. Ja kun niitä käyttää yhdessä, niin siitä tulee aika hyvää mun mielestä. Ainakin meikäläisen makuun se käy. Käy oikein hyvin. Sitten meillä on täällä ritilätasot. Meillä on 4 ritilää mahtuu tähän kaappiin. Sen takia valkkasin tämän kaapin, että tänne sai näitä ritilöitä tehtyä 4. Nämä on happosta teräsverkkoa, mistä tänne on tehty nämä ritilät. Ja näiden päälle me pistetään nämä hauen fileet ja annetaan sitten olla täällä kaapissa, niin suurin piirtein se savustusaika, mitä mä käytän, niin sanotaan, että se on noin 20-24 tuntia. Ja sehän vaatii sitten sitä, että tätä palikkaa täytyy täällä käydä aina välillä vaihtamassa tai kääntämässä. Että tää kestää, vähän riippuu palikasta minkä kokoinen on, niin 2-4 tuntia suurin piirtein. Ja vallankin kun toi on kovempaa toi omena, niin se kestää siellä olla 4, jopa 5 tuntia. Jos on hyvän kokoinen palikka tuossa, niin se antaa sinne savua.
Mutta tätä pitää niinku vahtia kaiken aikaa. Niitä on olemassa niitä semmoisia savukierukoita, mitä voi laittaa tonne, että se onnistuu semmoisellakin se savustaminen ihan hyvin. Joka haluaa niitä käyttää, mutta mä nyt on rakentanut tämmöisen systeemin tähän. Ja musta tää on ihan kiva ja toimiva ja tämän kanssa on kiva puuhastella. Pistetään se tuohon kierukan päälle noin, niin siitä se sitten antaa kyllä sauhua. Ja tänne on porattu semmonen pieni ilmareikä täällä, mistä se antaa vähän sitten, näkeekin sieltä tulee savua ihan silleen kevyesti tulee ulos. Se vaatii semmoisen pienen ilmareijän tänne. Tää on systeeminä hyvinkin yksinkertainen, helppo rakentaa. Jääkaappi ei paljoa maksa. Käy käytettykin, jos jostakin käytetyn löytää, mikä nyt vaan viilenee. Niin ihan täysin toimii. Kunhan vaan säädin pelaa, että saa tämän lämpötilan täältä säädettyä. Sillä tavalla, että se ei nouse se lämpötila tulla liikaa. Et ihan hieno peli on minun mielestä tämä. Mä oon tykännyt tästä. Mä vuosikausia mä oon tämmöisellä savustanut. Mä oon yhden jääkaapinkin joutunut uusimaan sen takia, että niin se vaan yksinkertaisesti sitten simahti. Että kyllä tätä paljon on tehty. Mutta sitten me laitetaan nämä filepalat tänne tekeytymään. Eli laitetaan ne tänne ritilälle, levitellään. Sinne saisi mahtua jopa 4,5 kiloa. Ja se rupeaa antaa hyvästi savua tuolta tuo palikka. Nythän se ei tarvitse muuta kuin pistetään tää luukku kiinni. Ja jos tarve vaatii, niin sitten voidaan säätää lämpötilaa täällä termostaatissa, mutta tää on nyt niin pienellä oikeastaan kuin se voi olla. Että tämän alemmaksi me ei lämpötilaa niin kuin siellä tällä kaapilla nyt edes saadakaan. Siellä on nyt se 15. No se nousi, kato kun oli auki, niin se nousi 15,8, kun oli toi auki. Nyt kun tää on kiinni, niin se tulee putoamaan sinne noin 15. Ja se on silloin erittäin hyvä. Nyt ne on siellä sen noin vuorokauden. Palikoita vaihdetaan aina, että siellä riittää savua kaiken aikaa. Sen jälkeen me otetaan ne sieltä pois. Pistetään ne vakuumiin. Pistetään pariksi vuorokautta pakastimeen. Ja se samalla kun se on siellä pakastimessa, niin savukala on sellainen, että se niin kuin vanhetessaan se niin kuin tekeytyy, se maku paranee. Jos ihan suoraan sen täältä syö, niin se ei ole niin hyvän makuinen kuin se, että se on siellä pakkasessa hetken aikaa, tekeytyy siellä ja matoset kuolee samalla, niin se maku paranee ja sitten siitä tulee erittäin. No nyt nämä on täällä olleet jääkaapissa savustumassa noin vuorokauden, vähän reippaastikin. On vaihdettu sinne aina savupalikkaa. Siellä on ollut välillä leppää, välillä omenaa. Ja nyt katsotaan, että mikä meillä mahtaa täällä tulos olla, kun avataan tämä jääkaappi. Vieläkin vähän savua sieltä tulee, kun täällä on tämä päällä.
Ja me otetaan täältä nyt tuosta yksi ritilä tuohon. Ja se on aika jämäkä olosta, niin kuin sen pitää olla. Ja kyllä siinä savua aivan selkeästi on, että tässä väriä tulee siihen. Ja nythän me tehdään tämän kanssa sillä tavalla, että me sammutetaan sieltä tämä savustus, eli vedetään töpseli pois seinästä. Eli siellä ei ole enää virtaa, eli ei tule savua. Nyt me käännetään tämä jääkaappi niin kylmälle, kun se vaan saadaan. Eli aivan niin kylmälle, kun se vain tulee. Ja laitetaan tämä tänne takaisin, kun tästä nyt on katsottu tämä näyte. Noin. Me nyt laitettiin tuo jääkaappi niin kylmälle, kun sen vaan saa. Eli tämä jääkaapin lämpötila tulee laskemaan tonne, sanotaan varmaan 2-3 asteeseen. Ja se saa olla siellä nyt semmoisen 10-12 tuntia vielä tuolla jääkaapissa. Eli se niin kuin tekeytyy siellä tämä kylmäsavu valmiiksi. Sen jälkeen me se otetaan sieltä vasta ja ruvetaan paketoimaan sitä. Noin, nämä on nyt olleet täällä suurin piirtein sen 12 tuntia kylmässä jääkaapissa niin kylmäksi kuin me se saadaan. Ja seuraava vaihe on se, että me otetaan täältä näitä filepalasia. Kato miten on nätin näköisiä. Ja tää on tämmöistä vähän kuivakkaa, mikä on aivan hienoa. Mä tykkään siitä. Me viedään nämä nyt tonne vakuumoitavaksi ja vedetään nämä vakuumiin. Sen jälkeen me laitetaan nämä pakastimeen. Seuraavaksi me laitetaan nämä vilepalat tänne vakuumiin. Työnnetään pala tuonne vakuumipussiin sisälle. Noin, se on siellä. Ja sitten ei muuta kuin pistetään se tuohon vakuumikoneeseen. Tämä kammiokone on äärettömän hyvä tässä hommassa. Toki yhtä lailla käy ne semmoset pöytämallit, mitä on niitä, mitkä ei ole näitä kammiokoneita. Tämä on sellainen peli, millä pystyy tekemään hyvin paljon näitä, että tämä ei niinku väsy. Tätä voi niinku käyttää jatkuvasti ja se toimii. Sen takia mulla on tämä, koska mä erittäin paljon vakuumoin näitä. Kaikenlaista kalaa, ei ainoastaan näitä, mutta nämäkin vedän vakuumiin. Valtaosan kaloista niin vedän vakuumiin. No, sehän kopsaa. Näin. Ja se on siellä nyt ilmatiiviisti, hienosti, nätisti. Ja säilyy todella pitkään, kun tämä vedetään pakkaseen. Yhtä lailla tämä voi pistää ihan tavalliseenkin pussiin, köyttelee se hyvin kiinni tai sulkee esimerkiksi minigrip-pussiin ja laittaa sen jälkeen pakkaseen. Mutta vakuumi on siitä hyvä, kun sieltä tulee ilmat pois koko lailla tarkkaan, niin sen säilyvyys on huomattavasti pidempi. Siitä kun me alettiin tekemään, niin siitä onko siitä 6 vuorokautta? Joo. Ja nyt päästään maistamaan. Nyt päästään maistamaan, joo. Eli ei ole mitään niin sanotusti hätäisen miehen ruokaa. Että jos on nälkä, niin kannattaa ottaa ensin jotain muuta. Joo, ei ole pikaruokaa, mutta... Tämä ei ole pikaruokaa, joo. Mutta pitäisi olla kyllä herkullista. Tai se on herkullista, mä tiedän, mä oon syönyt tätä. No, se nähdään, onko se tällä kertaa onnistunut. Mä uskoisin näin, että se on kyllä. No, harvoinpa se epäonnistuu. Niin, näinpä. No, ruvetaan availemaan, niin katsotaan, mitä sitä paljastuu. Kyllä. Mutta siinä on nyt file otettu pois paketista, taikka fileen palanen. Ja siitä me otetaan nyt semmosia kivoja siivuja tuosta.
Näitä saa tehdä se niin isoja kuin haluaa, taikka niin pieniä kuin haluaa ja ohkaisia. Kuka mitenkin osaa sen tehdä. Sellaista. Sitten me pistetään tätä ääntä kohti. Joo. Se on kiva savunmaku. Oh. Ei ole liian vahva. Ei. Ja Just sopiva. minun kieleen suola on, se on just nappi. Kyllä muuten maistuu järvi tässä. Joo. Tuossa maistot tuo järvi. Sitä ei muuten pysty sanomaan, jos tässä olisi vieressä pino siikaa samalla lailla tehtynä, tässä haukipino ja silmille lappu, että kumpaako syöt, haukea vai siikaa. No joo. Sitä ei tiedä. Siis tätähän voi tehdä ihan, mä oon tehnyt tätä kuhastakin. Joo. Onnistuu oikein hyvin kuhastakin. Kuha on kuiva, hyvä kala ja tulee äärettömän hyvää kylmäsavua. Joo. No kertaus on aina opintojen isoäiti, vaikka sitä dementtiä vaivaakin. Niin. Eli vilerointi, sitten suolaveteen, missä peruna kelluu. Se oli siellä noin 2 tuntia suurin piirtein, ehkä karvan yli. Sitten se kuivattiin paperilla, pistettiin jääkaappiin savustukseen, siellä se oli se vuorokauden ja koko ajan siellä oli se savu päällä. Lämpötila vaihteli kyllä nyt semmonen sanotaan 11 ja 15 asteen välillä. Se vähän vaihtelee kuitenkin siellä, mutta se on ihan hyvä lämpötila. Yli 18 asteen on sitä mieltä, että ei kannata. Pitäisi pysyä sen alla. Siihen asti onnistuu. Elikkä muutama plusaste ja 18 välillä, niin kyllä se aina onnistuu. Siellä se oli se vuorokauden. Sitten savustukset pois, jääkaappi aivan niin kylmälle kuin saa. Sitten se oli vuorokauden siellä. Ja sen jälkeen se vettiin vakuumiin ja pakastimeen. Ja pakastimessa tää on ollut sen 2 vuorokautta. Joo. Ja nyt sitten se on ollut, eilen illalla otin sen sulamaan, eli se on nyt ollut sulanut, kauanko sitä on aikaa? 4-15 tuntia sitten. Jääkaappiin sulamaan. Ja nyt se on tässä syötävää ja varmasti ei ole mitään matovaaroja eikä semmoisia. Joo. Muistaa vaan, että se pakkanen pitää olla se -20. Joo. Jos se on se 18, niin sitten se on 4 vuorokautta oltava siellä. No meillä on pakkaset, niin ne on noin semmoinen 22-23 astetta aina. Niin siinä se vuorokausi silloin riittää. Joo. Että mieluummin pakkasessa muutama aste enemmän kuin vähemmän. Pitävä kyllä se 2 vuorokautta. Joo. On heisimato varmasti kuollut. Että Kyllä. ei ole sitä vaaraa nyt tässä enää. Joo. Koska toi itse kylmäsavustus eikä suolaaminen ei sitä tapahdu, mutta se pakastaminen se paas. Joo. Se oli semmonen video tällä kertaa. Niin. Hyvää tuli. Kyllä. Hauvasta on moneen. Siitä on moneen. Se on hienoa, että tämä hauen arvostus on noussut. Sanotaan, että viimeisen 5-6 vuoden aikana oikein huikeasti. Joo. Aivan huikeasti. Haukea kysytään ihan monella tapaa. Joo. Se on hyvä juttu ja siitä voi monenlaista valmistaa. Niin Kyllä. Se on hyvä kala, hyvä ruokakala. Erittäin hyvä ruokakala. Erittäin hyvä ruokakala. Jees. Mutta ei muuta kuin seuraavaan videoon sitten. Se on morjes. Morjens.